Alex Wurz heittämässä itseään kärkeen ja vetää alle 1.16. Ja hyvin vetää myöskin Kimi. Kyllä vetää. Räikkösellä tällä hetkellä sijoitus on 6. Mutta tuo viimeinen sektori viimeinen ei onnistunut. Siinä oli hitaimpi auto edessä ja Kimi ei pystynyt ajamaan tuota suhteellisen hyvää kierrosta loppuun asti. Olisi saattanut nostaa itsensä sillä